välillä näe, että koitetaan mennä sille, ettei tapeta mun mitään. Katsi vähän lunta. Käy vähän läskilenkkiä. Läskilenkki kakkoa, paljonko siellä on. Olempiko on liukasta. Jotakin harmittaa. Vittuilla ja hukkailla. Kyllä sieltä mitään linkova näe. Loppaa siellä vähän aikaa. Tullaan näkin.
Kattokaa tuon. Koittaa niin vaan pysyä, nyt on lähetty, niin nyt ollaan mukana. Että kesken päivän pois lähti. Mitä lorvi? Saa jaksaa. Thank you.
tingun korjauksen videot on varastettu suoraan eräältä YouTuben maailmassa vaikuttavalta linkokurulta. Aivan rauta näin. Thank you.
siinä taas kyllä ei voi kävellä liputella. Sitä vanha palaa tämmöistä alueella.